Kerrostalon pääportti on sama kuin ihmisen hymy. Se toivottaa sinut tervetulleeksi ja antaa ensivaikutelman talosta. Tällä kertaa Helsingin piensaneeraus teki yhteistyössä Catsuclean Oyn kanssa Katajanokan kuuluisan Satamatie 2 pääportin pesun ja maalauksen. Oli kyseessä sitten historiallinen rakennus tai vaatimattomampi työ, hoidamme työn aina samalla tarkkuudella ja ammattitaidolla. Tässä näet valmiin työn. Psst! Jos sinä tarvitset remonttityölle tekijän, jätä tarjouspyyntö meille sivuillamme hkips.fi. Helsingin piensaneeraus.